Tässä on Niina, joka on löytänyt paikkansa maailmassa. Se on vihreällä nurmella, Luukin ja Lakiston kentillä. Aluksi Niina ei ollut varma. Siksi hän aloitti varovaisesti ja hankki aluksi SHG:n kymppikortin. Niina oli tyytyväinen, kun käyttämättömät kierrokset pystyi siirtämään seuraavaan kesään. Kahden kokeilukesän jälkeen Niina tunsi jo pientä innostusta. Hän vuokrasi yhden kentän pelioikeuden Luukkiin. Parasta oli, että peliajan sai varata jo viikkoa aiemmin ja pelata sai vaikka joka päivä. Klubitalon viehättävä terassikin tuli tutuksi. Niina alkoi olla mennyttä naista. Hän oli käynyt treeneissä, saanut uusia kavereita, ihastunut SHG:n rentoon ilmapiiriin. Niina oli varma. Hän halusi osaksi porukkaa. Osakkaaksi. Niina hankki osakkeen ja saman tien myös kultakortin, jolla sai SHG:n Luukin ja Lakiston kenttien lisäksi mahdollisuuden pelata yli 20 muullakin kentällä. Mitä Niinalle kuuluu nykyään? Pelkkää hyvää. Niina ja hänen kaverinsa pelaavat nykyisin ympäri vuoden. Kesäisin SHG:n kentillä ja talvisin uudessa upeassa sisäharjoitteluhallissa.